And in the next group, again, a very international group, we have Jerry Burns from Australia in light green. Och så har vi som andra spelare Kristin Hallström från Sverige. Hon kommer från söder om Stockholm, sa hon. And finally, in as third player in this group from Wales, Lydia Hall. Vieressä valmentaja Riku Soravuo tulee nyt kommentoimaan Satu Harjin kriinityöskentelyä. Kauhea huuto, se menee sisään. Mulla loppuu akku tästä laitteesta, kun ei se puttaa jo. Hyvä, Satu.